Ketsup Petsup täällä ja mulla on kaveri. Alves Vaahtokarkki täällä, moi. Joo. Jotkut ehkä tietää ton. Joo. Mut me ollaan puistossa. Joo. Mä en asu täällä lähellä. Mut kumminkin. Me tehdään Most Likely Tag. Ja kumpi aloittaa? No sovit aloittaa. Okei. Eli säännöt menee siis niin, että kun mä nyt sanon vaikka jonkun kysymyksen, niin me vastataan siihen niin ihan lonkalta vaan tyyliin joku, että kumpi tippuisi kuusesta ennemmin tai myöhemmin. Niin siihen molemmat vaan vastaa sen, kumpi todennäköisemmin tekisi niin. Ja no, sano mua vaan Kessuks. Ja mua voi sanoa vaan Vaatis. Joo. Mut mä aloitan. Joo. Kumpi todennäköisemmin asuisi omakotitalossa ja omistaisi 1000 kissaa ja käyttäisi kaikki rahat niihin? Kessu! Joo, se olisin kyllä minä. Ups. No joo. Sun vuoro. Kumpi todennäköisemmin asuisi kerrostalossa ja... mutta... Kumpi todennäköisemmin asuisi kerrostalossa? Vaahtis. Vaatis. Joo. Koska No, okei. mä oon asunut kerrostalossa. Joo. Mun vuoroni on nyt. Eikö oo? Joo. Kumpi todennäköisemmin omistaisi jonkun todella kalliin auton ja polttaisi sen vahingossa? Kessu. Okei, se olisi vahinko. Se ei olisi tahaltinen, mutta se olisi vahinko. Koska mä... Muutenkin kaikki menee välillä ihan mieleen. Mutta mieti kysymys. Kumpi todennäköisemmin kaataisi puun? Vaahtis. Kessu. Se kyllä minä ois. Ei se kyllä minäkään olis. Et se mä ollut. Se oli Pirkka. Ei. No, ei taaskaan. Ei vieläkään siis. Mun vuoro. Kumpi todennäköisemmin luulisi itsensä niinku joksikuks 4-vuotiaaksi ja laskisi niinku jostain ihan Miniskidi-liukumäestä pulkalla niinku talvella? Kessu. Kessu. Se oisin minä. Sun vuoro. Kummalla olisi todennäköisemmin enemmän tilaajia? Kessu. Koska mä en enää tupeta. Joo. Mitä sä teet? En mitään. Sun vuoro. Tästä voi tulla oikeasti aika hullu video. Niin. Mut mun vuoro. Kumpi todennäköisemmin ajaisi autolla niinku päin mäntyä ja sen avulla kaatais sen koko männyn ja myös roskiksen? Ja Kessu! Kessu. Koska musta tuntuu, että mun ajotaidot ei tule olemaan mitään 6/5. Mieluummin jotain 0/100. Ehkä. No, Jassu. sun vuoro. No. Kumpi rakentaisi enemmän liukumäen? Sattuuks sua? Se tippui tästä pöydältä alas. Ei sattunut. Kumpi todennäköisemmin siis laskisi liukumäen? Rakentaisi liukumäen? Vaahtis. Vaahtis, koska mä oon rakentanut yhden koiran kopin. Kiva. Okei, mun vuoro. Kerrankin minä en keksi heti. Kumpi todennäköisemmin sais ensin jonkun tosi arvokkaan petsin? Vaahtis. Vaahtis. Sillä on niin paljon petsejä. Sillä on enemmän kuin mulla. Tan. Ja sillä on tanskiksi. Mut mäykki ei. Mut silloin seisovia kissoja. Tasan 2. Tasan 2. Plus sit se 1. Niin. No 3. No se 1 ei ole. Ja mähän tulin lähelle. Noniin, sun vuoro. Kumpi todennäköisemmin eksyisi metsään? Kessu. Kessu, koska sillä on niin huono. Sillä on huono. Mulla on
huono muisti ja mä tykkään liikaa olla luonnossa. Vois olla, että mä lähtisin niin syvälle sinne metsään, kun vaan olla ja voi. Ja sit mä yhtäkkiä tajuaisinkin, että mä oon eksyksissä. Ja sit kun mä lähtisin pois, niin mä tajuaisinkin löytäväni itteni jostain puupöydältä. Kumpi todennäköisemmin... Mä en oo kamerassa muuten aika kunnolla. Kumpi todennäköisemmin... Kumpi todennäköisemmin löytäis jonkun uuden maan ja asuttais sinne koko niinku, sukunsa ja pari kaveriaan. Sä katottais mä silleen. Kumpi se ois? En mä tiedä. Varmaan Kessu. Kessu. Mä olisin liian niinku siitä silleen, mä löysin uuden maan, tulkaa asumaan mukaan uudelle saarelle. Joo, mä tuun asuun sun kanssa saarelle. Ei se välttämättä kyllä saari, mut joshan me puhuttiin maasta. No, maat voi olla saaria, mut... Ei niin silleen. Kumpi todennäköisemmin näkis pöllön yöllä? Minä. Joo, Minä. vahtis. Koska mä oon nähnyt pöllön. Meidän puussa on ollut pöllö. Kiva. Okei, kumpi todennäköisemmin purasis kieltää ja sit tajuaisikin, että se kieli irtos? Kessu! Okei, mä keksin jo heti. Oota, mulle tulee kaikki tollaset omituiset. Okei, no niin. Kumpi käsittää fasaneita? Kessu! Koska siis noilla on ihan hirveä fasaanipesä. No. Fasaanipesä. Ei sitä sellaiseksi voi sanoa, mut Kyllä kuitenkin. silleen joo, silleen ei. Silleen joo ja silleen ei. Joo. Sekaisin. Tää video taisi olla tässä, koska tästä tuli crazy ja tää kesti päälle 6 minuuttia. Ainakin mun editorini näyttää niin. Mutta